Moro! Tänään uusi vlogi taas tulille ja tosiaan tuun kertomaan, että miten Koforen toiminta Turussa lähti käyntiin ja missä me ollaan oltu ja mihin me ollaan menossa. Ja tosiaan taustasta näet, nyt ollaan vähän lämpimämmässä mestassa, mutta hetken päästä ollaan tuolla meidän ekas kohteessa eli Eerinkatu 7 Hub Turku, missä oli tämmöinen yhteistyöskentelytila ja sieltä pistettiin homma käyntiin. Koforehan sai luvan, tai hallitus antoi meille luvan täällä Turussa avata toimisto siinä elokuun puolessa välissä ja nythän tosiaan ollaan jo vähän reilu puoli vuotta oltu täällä ja toiminta on kasvanut tosi kivasti. Ja nyt näytän tosiaan minkälaisissa olosuhteissa ollaan lähdetty liikkeelle ja mihin mennään ja tosiaan näiden jälkeen niin pikkasen painetta taas itselle ja teen vähän tommosia henkilöhaastatteluja ja tällaista, että esitellään minkä tyyppisiä ihmisiä meillä on täällä ja mitä he tekee ja kaikkea muuta tällaista. Toivottavasti viihdyt mukana. No niin, morjes. Tervetuloa Hub Turun sisätiloihin. Ja tosiaan nyt ollaan siellä, mistä Koforen alkuperäinen tarina lähti sitten täällä Turussa käyntiin. Tässä on hieman haikeat fiilikset siinä mielessä, että Hub Turku tulee muuttaa tästä uusiin tiloihin tonne Prinkkalan talon taakse, eli siellä missä joulurauha julistaa sieltä parvekkeen takana olevaan taloon. Ja nyt ollaan ihan viimeisiä päiviä, ajattelin, että mä tuun nyt saman tien kuvaamaan tänne, että mitä täällä on, niin näette vähän minkä tyyppistä täällä ollaan, mistä on lähdetty liikkeelle. No niin, sisään tultu. Tähän tosiaan lähdetään eteenpäin. Niin täällä on tosi avarat tilat, ollaan tosiaan Eerinkatu 7. Palatsin talonakin tunnetaan. Ja tässä on itse asiassa paljon muutakin toimintaa. Tässä rakennuksessa on sirkuskoulu ja kuntosala ja niistä vähän myöhemmin tossa. Mutta tää tila on tehty todella makeen näköiseksi ja tosiaan tää Hub Turku on yhteistyöskentelytila ja tämmönen makerspace, missä voi tulla väsäilemään erilaisia nikkarointihommia, on se sitten sähkö- tai puujuttuja. Hemmetin cool konsepti. Ja tosi hieno tää itse asiassa tää aulakin tässä, että on lattian laitettu pohjapiirustusta. Täällä tosiaan on pidemmälle kun mennään, niin oli members-taulu, jossa olemme päässeet myös Miian kanssa tähän listalle, kun oltiin ensimmäiset täällä sitten. Ja tosiaan ei nimimiestä pahenna, vaikka toi nyt tuossa väärin onkin kirjoitettu, niin en ole yhtään siitä tuohtunut. Jonkun yrittäjä niin sanotusti sähköpotkulauta bisnestä siinä. Täällä on viherseinää, mitä protoillaan ja ynnä muuta. Kalusteet tulee siirtyä itse asiassa varmaan muutaman päivän kohdalla tai muutaman päivän päästä pois. Sitten täällä oli tämmönen niin sanottu mobiilityöskentelytila, paljon isoa avaraa tilaa, mihin pystyi saamaan porukan kasaan. Tuolla tosiaan noiden ovien takana on noin makerspace-tilat ja tonne piti kai tulla joku VR kautta augmented reality-tila. Ja tosiaan niin täällä oli ne fixed deskit, missä mekin istuttiin ja jos tässä nyt kysytään nopeasti lupaa vielä tuolta suomalaisen Mikolta, niin saadaanko morjestaa häntä? Hän istuu tuossa kollegan paikalla. Morjes Mikko. Morjes. Mites viimeiset päivät Hubissa? Ei mitään, kiva olla. Kiva päästä uuteen paikkaan myös. Jes, juteltiinkin just tuossa äsken, että niin ihan hienot tilat sinnekin tulee. Katsotaan, käydäänkö sielläkin sitten. Tosiaan tässä oli nämä fixed space-tilat. Mikä tässä oli makea tässä mestassa myös se, että täältä löytyi tommonen podcast-tila, eli täällä oli oikein studio, missä pystyttiin tekemään oikein laadukastakin nauhoitusta. Tänne ei taida nyt päästä. Ei tietenkään pääse. Mutta joo. Tää nyt lyhyesti. Käydään katsomaan mitä muuta tässä rakennuksessa oli, minkä takia mäkin viihdyin täällä tosi paljon. Siitä hetken päästä lisää. Itse asiassa nopeasti tähän väliin vielä tämmönen pikantti yksityiskohta. Täällä on tämmönen kaareva käytävä. Ja kunnon tällaiset ruotsinlaivavalot ja mulla tulee aina tästä käytävästä mieleen, en mä tiedä minkä takia, mutta Viking Race, jos joku on käynyt siellä, tai aika monikin varmaan, niin siellä on semmoinen kaareva käytävä. On tosi hienoa näkymillä, ei tässä sellaisia ole, mutta tässä on Nonni, nyt laitettiin sitten jakku päälle ja lähdetään, en tiedä onko viimeinen kerta kun lähdetään tästäkin rakennuksesta tai tiloista ulos. Käydään tsekkaas vielä tää rappukäytävä yläkertaa, että siellä on P&P Fitness Center, missä meikäläinen pitää oman pääkoppani niin kuin kasassa. Et hemmetin hyvä mesta. Käydään katsoa siellä. Näytän vähän mitä siellä on meininki. Katsotaan jos löydetään joku henkilökunnan edustaja vielä haastateltavaksi. No niin,
ylemmästä tuosta hupista. Ja täältä löytyy P&P. Tää on jotain, niin kuin mitä voi sanoa, että oikeasti työpaikkaliikuntaa pystyy saman tien tulemaan. Harmi, että nyt ollaan vaan vähän kauempaa tuon nykyisissä tiloissa. Nyt ollaan P&P:ssä ja tosiaan niin kuin lupasin, niin haastatellaan hieman henkilökuntaa. Täällä on Raittisen Junnu, iso mies, todellinen soturi. Ja nyt mä oon täällä ehtinyt käymään noin vuoden, kun me tuossa alakerrassa ollaan oltu, niin mä ajattelin kysyä Junnulta, että olenko mä osannut käyttäytyä? Kyllä, ihan loistavasti. Mies tulee aamulla kukolaulun aikaa ja ihmettelee välillä, että mitä mä täällä teen, mutta mä en lähes tulko asun täällä. Hienosti on mennyt. Kiitos, tämä on hyvä saada tätä palautetta myös, että oma käyttäytyminen on ollut ok. Ei ole mitään varoituksia eikä mitään, mutta ei mitään, jätetään Junnu taas tekee hommia ja jatketaan hommia tai muuta. No niin, kukaan ei haluaisi työskennellä ikonisia perinteikkään lelukaupan yläkerrassa. Meillä on tää harvinaislaatuinen mahdollisuus. Ja tosiaan nyt kun toi tori on ihan hirvittävässä myllerryksessä, niin bussiliikenne on siirtynyt tähän Linnankadulla ja täällä on ihmisiä todella paljon tähän normaaliin aikaan verrattuna. Tosiaan piti kurkata tuo meidän kyltti tosta noin vielä. Täällä ollaan. Tosiaan jos tuut käymään, niin löydät tästä summerin täältä oikeasta reunasta alhaalta, niin ton meidän summerinappula ja sitten vaan sisään. Talohan on ikivanha, yli 90 vuotta vanha. Tosi komeen näköiset käytävät, vanha kunnon häkkihissi. Ja onhan meillä täällä jotain tunnettuja brändejäkin tässä meidän rapussa. Sitten toiseen kerrokseen ja ovi löytyy täältä. Jes. Nyt ollaan lelukaupan yläkerrassa tosiaan ja käydään nopeasti läpi nämä meidän nykyiset tilat, jotka myös väistötiloja siis tunnetaan. Ja täällä on meillä on 3 isoa huonetta. Tästä ensimmäinen käytetään neukkarina ja aulasta päästään sitten tänne muihin huoneisiin. Tää on varmaan ollut joskus ehkä jopa asuntokäytössä jossain välissä, mutta alkujaan täällä on ollut joku merivakuutusyhtiö Arko. 1930-luvulta ainakin löytyi sellaisen firman tietoja vielä patentti- ja rekisterihallituksen tiedoista. Täältä voidaan ehkä nopeasti vilasta vielä suurmiehen päiväkäsky. Ja tästähän paljastuu nätisti nyt sitten se myös, missä lämpimällä rannalla ollaan oltu. Silloin tuossa blogin alussa. Sitten tämä on varmaan semmoinen hieno yksityiskohta tässä tosiaan, niin kuin mainitsin, tässä täällä on vakuutusyhtiö ollut joskus, niin meillähän on oikein kassaholvi. Ja tietenkin hyödynnetään sitä siihen, että meillä on kirjoja siellä, koska on iso pääoma tässä meidänkin hommassa, että jotain teoriaa pitää löytyä pohjallekin. Täältä löytyy vielä yksi työskentelyhuone. Ja sitten tää on ihan näppärä mukava tää Framerin puhelinkoppi, että siellä saa huutaa sitten eikä kukaan kuule. Sitten vielä meidän keittiö. Ehkä pieni knoppitieto, joku voi tunnistaa mikä on tämä hahmo tässä seinällä. Ja tosiaan meilläkin parveketta ei ole, mutta sisäpiha löytyy. Pääsee sitten kesällä vähän tuohon ulos puhaltelemaan. Ja tuossa takanahan on tuo Hamburger-pörssirakennus, joka tullaan sitten jossain vaiheessa purkaa pois sen uuden hotellin tieltä. Jees, tässä nopeasti käyty läpi tää nykyinen tila. Mennään taas eteenpäin. Takki on päällä ja otetaan telekineettinen yhteys tuonne kauppatorille ja käydään katsoa seuraavaa kohdetta. No niin, täällä sitten ollaan. Ei näytä olevan vielä ihan se
ajankohta, mitä toivotaan, että ulkona on pakkasta ja aika vilposta on, eli ei tää siirtyminen tänne tulevaisuuteen nyt vielä näytä valmilta, että täytyy vähän hommia tehdä. Tosiaan niin siinähän se meidän kohde on, että siitä pystyy hyvin päättelemään, että missä tullaan olemaan tuossa kesälomien jälkeen alkusyksystä ennen kuitenkin, kun lumi tulee maahan toivottavasti. Hyvältä näyttää nyt jo meininki, että katsotaan hetken päästä taas, että miltä eteneminen on vaikuttanut.